Nonni, tässä videolla näette vähän, että miten mä yleensä käsittelen mun siskon selkää. Hänellä on tommonen fyysinen työ, niin tulee aika helposti sieltä sitten jumeja. Ja tässä ekalla videolla vähän ensin lämmitellään sieltä sitä selkää. Ja tommottisella välillä huomaa jonkun jumisen kohdan ja koittaa sitä vähän ravistella, että sais lihakset pidettyä sitten mahdollisimman rentona tietenkin siinä hierona aikana, ettei saisi jännittää vastaan. Sitten voidaan tälleen vähän paikallisemmin käsitellä, eli tehdä tämmöisiä vähän pienemmän alueen hankausotteita, esimerkiksi tässä tapauksessa nyt siellä lapojen välissä. Vähän tuommoista kevyttä painelua ja pyörittelyä tonne noin. Sitten yksi mun lemppareista, poikittaisvenytys, eli venytellään vähän tuolla poikittaissuunnassa lihaksiin. Yleensä aina hierontavideoilla, mitä itse olen ainakin nähnyt, niin tulee nähtyä paljon enemmän tämmöistä niinku suurta, pitkittäistä, venyttävää ja hivelevää pitkää otetta, niin tässä oli nyt vähän tämmöisiä muitakin tapoja, millä voidaan sitä selkää lähteä käsittelemään. Ja sitten on vielä tulossa meidän videon loppuhuipennus, eli tämä, että miten se sisko sitten yleensä reagoi tähän ihanan rentouttavaan käsittelyyn. Ai vittu, ihan oikeesti, että noin vittu.